Hei vaan ja tervetuloa 5. kertaa jo Super Mario Galaxyn pariin. Ja kun 52 tähteä on saatu jo kerättyä, niin ollaan, niin kuin edellisellä kerralla sanoin, niin yhden hienoimmista galakseista äärellä. Mutta ilmeisesti Luigi on lähettänyt meille kirjeen tuolta Battlerock Galaxista. Joten eiköhän mennä auttamaan velipoikaa sinne, ennen kuin yhtään siirrytään sinne hienompaan galaksiin, mistä justiin puhuin. Eli tosiaan toi Freeze Flame Galaxy. Niin. Siinä on justiin tämä hienoin, eli tämä tulen ja jään yhdistävä tähti, niin se on jäljellä. Mutta tosissaan palataan nyt tänne Battlerock Galaxyin, koska siellä on Luigin salainen tähti löydettävissä. Ja tuossa nyt kun katsoi sitä sen Luigin kirjettä, niin siitä pystyi päättelemään jo aika paljon. Eli todennäköisesti nyt joudutaan mennä uudestaan tämä autoscrolleri-kohtaus tästä valitettavasti, että venttailua tiedossa. Mutta ja nyt tässä häiritä. Nautitaan joka hetkestä, kun vielä saadaan olla Super Mario Galaxyn kanssa tekemisissä, koska kaikki hyvä loppuu aikanaan. Ja se on kyllä aina mieltä lämmittävä ajatus siinä vaiheessa, kun tätä Super Mario Galaxy 1 pelaa, se, että on olemassa vielä niin kuin Super Mario Galaxy 2, joka on siis se on niin kuin sisällöltään ihan niin kuin hengästyttävän runsas. Siinä on niin kuin tähtiä taitaa olla tyyliin niin kuin melkein tuplasti lisää ja sitä haastetta, mitä ehkä tästä, no kyllähän tässäkin haastetta on, en sano sitä, mutta siis ihan muutama vaan semmonen tosi vaikea tähti tässä pelissä, kun sitten taas niin Super Mario Galaxy 2, niin siinä niinku ihan oikeasti saa tehdä töitä niihin kaikista vaikeimpiin tähtiin. Niin. Senkin tosissaan tulee siis, taitaa tätä kuvatessa, kun ruvetaan laskeskelemaan masterlistaa meikäläisen Let's Play, eli pelataan pelailuista, niin taitaapi olla Super Mario Galaxy ensi vuoden juttuja. Että aika lähellä se on tuossa masterlistalla tulossa. Et pelasin nämä aika peräjälkeen silloin aikoinaan, kun tämä tuli hommattua tietysti, kun haalin näitä Nintendon rästiin jääneitä mestariteoksia. Joo, mutta missä se Luigi? Onko se täällä? Siellä alhaalla se on, kyllä. Ja nyt vaan samaan malliin, kun johdatettiin tuota tähteä silloin aikoinaan kohti, niin Bullet Billi, niin hyppäsin ihan minne sattuu. On välillä näitten pikkuplaneettojen nämä painovoimat, niin ei oo niin sanottu, että tulee hypättyä välttämättä ihan oikeaan paikkaan, vaan pitää varoa, ettei osu noihin paaluihin. Ja niin on Luigi jälleen pelastettu ja vihreä tähti tällä kertaa löytyi, eli nyt enää yksi, ja sen jälkeen päästään sinne vihattuun haasteiden galaksiin. Saa nähdä, että kuinka paljon itse joutuu hakata päätä seinään niiden kanssa. Että pitäisikö tästä nyt suosiolla käydä nappaamassa noi Peachin 5 lisäriä. No enpä tiiä. Vieläkään ei tullut muuten Galaxy Complete, vaikka siellä on jo 6 tähteä napattu tuoltakin galaksista, että no niin.
siinä nähtiin, mitä tapahtuu, jos täällä observatoriossa hyppää tyhjyyteen. Ei todellakaan henki mene. Mennään tonne makuuhuoneeseen tämän kautta nyt. Nyt mennään sinne Freeze Flame -galaksiin. Edellisellä kerralla oli tuliteemainen kenttä, niin nyt sitten molemmat yhdessä. Tulen ja jään laulu. Hot and Cold Collide. Tää on kyllä tosi hieno. Joo, ja toi loppuhuipennus oikein nyt jo niin kuin oikein naurattaa, että kun välillä on niitä niin naurattavan hankalia hyppykimaroita Mario-peleissä, että kuinka tällaisia on edes keksitty? Muista, muistan aina, kun pelasin ensimmäisiä kertoja Super Mario Lost Levelsia siinä Super Mario All Starsin myötä. Sitähän ei ole muualla julkaistukaan, että se on sitten saattanut olla Super Mario Brothers 2 nimellä, se on saattanut olla jossakin NES-remixissä tai jossakin tämmöisessä, mutta muuten kyllä niin ihan siinä Super Mario All Starsin versio on niin kuin se, mitä länsimaalaiset on päässyt pelaamaan, niin siinä kyllä oikeesti niin kuin melkein niin kuin sai naurua pidätellä siinä, että miten niin kuin älyttömiä haasteita siinä oli. Ai, täällä on kolikoita jossakin. Joo, menkää te vaan sinne laavaan pyörimään. Minä voin tuosta vaikka kuolla. Niin, sitä vaan taas tuli yliarvioitua omia taitojansa. Niin, nyt mennään ihan rauhassa tänne. Noin, ja sitten katsotaan tarkasti, että miten toi laava tosta nousee, ettei hypätä sinne. Ensin otetaan tästä tulikukkaföljyhyn ja hypätään takaisin tänne jääpuolelle. Uija hienosti siitä. Pitäisikö tuosta ottaa starbitsit pois näistä jollista. Ennen kuin siirrytään tosiaan tänne. Nyt tulee oikein hieno luisteluhaaste. Hieno luisteluhaaste, eli tällä tulikukkamariolla niin pystyy luistelemaan ihan täällä laavankin päällä, ja nämä on vähän nämä luistelutyylin hypyt, niin nämä on vähän tämmösiä haasteellisempia sen takia, koska siinä vaiheessa taitaa olla niin, että kun Mario ottaa tämän luisteluhyppynsä, niin siinä vaiheessa ei enää suuntaa muutetakaan. Toisin kuin muuten Marion hypyissä voi tehdä. Taas tästä tämmönen vähän riskaa pelimpi oikoreitti. Kyllä, yksi hienoimmista maailmoista. Edelleenkin on sitä mieltä, että toi Freeze Flame -galaksi on. Ja ei muuta kuin uudestaan vaan, ja katoppas Cosmic -komeetta meitä siellä tervehtää. Ja sehän tarkoittaa sitä, että me juostaan Varjo Marioa vastaan, ja onko nyt niin, että me juostaan toi sama reitti, mikä äsken luisteltiin, niin mennään nyt sitten Varjo Marion kanssa. Frosty Cosmic Mario Race.
Joo, se on sama reitti, mutta se on nyt ihan kauttaaltaan vaan jäässä. No, katsotaan minkä varjo Mariosta on. Joo, nämä on aina tämmöisiä lyhyitä rykäisyjä, nämä varjo Mario Cosmic Racet, kun näissähän on tarkoitus tietenkin mahdollisimman nopeasti selvitä tästä koettelemuksesta. Ja nyt kun luistelusta on kyse, niin jään päällähän, niin Super Mariohan ei tarvitse mitään jääkukkaa, että hän siellä pystyy luistelemaan, vaan ihan omana ittenänsä. No niin, ja nyt kokeillaan sitä samaa stunttia, ettei vaan pääse Varjo Mario yllättämään. Kyllä. Ei päässyt läheskään yhtä likelle kuin siellä Honeycomb galaksissa. No niin, olisiko nyt kaikki tuolta Freeze Flameista otettu hetkeksi, että palaamme sinne takaisin sitten purple-koinien yhteydessä. Joten avataas täältä uusi aavikko 2. Sehän on aavikkokenttää, ilman ei kyllä myöskään voi Super Mario-peliä olla. Se on ihan selvä juttu. Ja useimmiten se on varmaan ollut tuosta siis, SMP2, eli tuosta niin kuin siis SMP2 USA:sta, eli Doki Doki Paniikki reeskinistä, niin siinä on aavikkokenttä. Ja onkohan se siitä pelistä lähtien ollut perinteenä, että noi aavikkokentät, niin ne on nimenomaan siis yleensä noita Mario-pelin toisia maailmoja. Kyllä se taitaa olla siinä SMP2:ssakin, niin ettei vaan olisi toinen maailma missä päästään sitten aavikolla zombailemaan. Mutta nämä aavikon pyörremyrskyt, niin ne on taas tullut ensimmäistä kertaa mukaan kuvioihin SMP3:ssa. Kaikki varmasti muistaa sen kakkosmaailman yhden kohdan, missä pitää päästä sen pyörremyrskyn ohitte. Hops ja hops. Mitäs tuolla? Ai, siellä on vaan kuumpa. Päästäkää minut. Ai, tuolla on tuollaiset kysymyslaatikot. No, mehän otetaan ne. Mene. Kiitos. Aina oli starvitseja vaan. Tuonne kun olisi tippunut, niin siinä olisi ollut kyllä henki höllässä. Lisää starvitseja. Eikö se olikin tuli Mario? Tuli laulamaan vaan. Mitä sieltä tulee? Tällä tähdellä niin Starbitseja on kyllä saanut ihan kyllä kiitettävästi. Se on hyvä asia. Pitää päästä Hungry Lumaa syöttämään, niin ehdottomasti. Etpä sinä pommikana muualle! Long jumpini ei onnistunut. Joo, kyllä tässä vaiheessa voi sanoa, että on ruvennut olemaan jo ihan muuta nämä Super Mario Galaxyn kentät, että ne on niin läpsyttelyä ne ensimmäiset kentät, mitä mitä tässäkin on, ja nyt päästään tämmöiseen niin kuin
2D-Marioiluun suorastaan, etten sanoisi. Ja edelleen jatkuu tämmönen oikein 2D-seinäloikka. Sehän on New Super Mario Brothers, toki ollut jo hyvän aikaa tässäkin vaiheessa, kun Super Mario Galaxy tuli kehiin. Niin. Seinäloikkahan on ollut periaatteessa jo SMP1:stä lähtien mukana gameissä. Riippuu miten sen ottaa. Se ei todennäköisesti ole ollut mikään tämmönen niin kuin tarkoitettu juttu, että sä pystyt seinästä ottaa vauhtia ja loikata esimerkiksi maailman ennätys speedrunissa siellä viimeisessä Bowser-linnassa, niin siellä tehdään se pieni seinäloikka sitten, että päästään sinne putkeen ilman, että tarvii ottaa sitä kolikkolaatikkoa siitä. Niin, mutta oikeastaan voi sanoa, että virallisesti seinäloikat on tullut mukaan vasta Super Mario 64 pelissä. Ja loppu on historiaa. Noni. Nälkäinen luma saapui keskuuteemme ja synne vaan. Minkäslaisen galaksin nyt annat? Onko se 800, mitä sä haluat? Joo, se on hyvä semmonen suhteellisen maltillinen kasvu aina parilla sadalla starpitsillä toi, niin kivasti saa kerättyä tuossa matkan varrella aina, että pääsee suoraan päätä tuonne. Big Mouth Galaxy. Mikäs sellainen Big Mouth Galaxy olikaan? Oli tämä jonkin sortin uintikenttä. Big Mouth Gold Bait. Okei. Okay. Niin. Okei. Okay. Kultainen arkku, jonka saa auki vain kultaisella kuorella. Tuossa on oikein laitettu koopa sitä varten, että kokeile vaan avata tämä arkku, sillä et pysty. Vaan me lähdetään etsimään päinvastoin täältä tuota kultaista kuorta täältä aavemaisesta meduusojen tyyssiasta. Okei, palapelin palojen keräämistä tiedossa. Siinä näki jo ensimmäisellä silmäyksellä näki jo kolme palapelin palaa, että taidaan olla aivan hirveän haastava. Ikävän näköisesti Mario kiveen päänsä tömähytti. Siellä on neljäs pala. Viimeinen pala sitten jossakin ylempänä. On itsekin ollut uhkana, että on muutaman kerran melkein lyönyt pääni täysillä sukeltaessa kiveen. Että se on ihan totta kyllä, mitä sanotaan, että tiedä mihin hyppäät. Okei. Okay. Ei näy palaa täällä, se on varmaan tuolla sitten alhaalla kuitenkin. Alhaalla kuin tuolla! Eli kaikki loput oli tonne piilotettuna tonne merileviin. Siitä. Ha, siellä oli toinen. No siellä se muuten onkin se kultainen kilpi. Ei muuta kuin sitten vaan takaisin lähtöruutuun. Ja on nämä hangrilumakentät, niin nämä on ollut
Oho, tänne on tullut pikkusen enempi näitä kummituksia, mutta ne näköjään lakoaa tämän kultaisen kuoren edessä. Just like that. Kun päästäis vielä tältä pois täältä vedestä, niin mitä ihmettä tällä tapahtuu? No niin, sitähän minäkin. Noin. Kapteeni Toadiko siellä oli? Ajattelin, että olisi ollut tähti. No, oli siellä tähtikin. Kiitos. En halua puhua sulle. Kuinka kaukaa pitää loikata, että ei joudu puhumaan kapteeni Toadille uudestaan. No niin, olisiko Luigilta tullut kirjettä? Siellä ei ollut enempää tähtiä siellä galaksissa. On tullut kirjettä. Vai annatko lisäreitä vaan? Ah, Princess Peachin lisärit. No, annan nyt sitten. Se on ihan sama kuin... Ihan sama koska ne ottaa. Se on hyvä, kun siinä oikein annetaan mahdollisuus, että joo, että saat päättää, että otatko ne 5 lisäriä nyt vai et. Kun niin... Siinä on varmaan ajateltu sitä, että siinä annetaan sitten semmosille, jotka jotka sitten kipuilee sen kanssa, että ei meinaa elämät riittää, niin sieltä voi käydä se 5 lifea nappaamassa. Blasting through the sand. Joo. Minkäslaista täällä olikaan tiedossa. Siitä kolikko. Aha. Kauhea piiritys. Kuka sä oot? Ai että. Eina sulle. Kiitos. Pokey. Se on jännä juttu, kun toisissa peleissä Pokein pystyy tyrmäämään tosta noin vaan hyppäämällä päälle, ja sitten toisissa peleissä ei sitten pystykään. Että... Oi! Tämä on mielenkiintoinen. Oliko täällä alla joku... Kyllä, en nähnyt väärin. Helat kantoo ja go! Ei, siellä on Hungry Luma. Pitääpä muistaa toi. Hungry Luma löytyi. Ja tulemme siis tänne uudestaan. Oi, siellä olisi ollut. No, mennään. Otetaan tämä tästä ensin ja tullaan toisen kerran. Sitten saadaan niinku koopan kuori. Sillä avataan varmaan joku arkku. Siellä! Oh. Niin, ja nyt vielä toi ensimmäinen, mikä tuolla siellä siinti. Kahteen kerran menty jo ohitte siitä. Tuolla. Yes. Ja nyt sitten kun päästäis vielä tuohon. Noin. Hienosti. Hungry Luma, kuinkahan paljon se tällä kertaa vaatii? Kumpaa suuntaa? Vaikka tänne. Wee!
Joo, tämän itse asiassa muistankin tämän kohdan, koska tämä tullaan menemään sitten myöhemmin noiden violettien kolikoiden kanssa ja varotaan oikeasti, ettei henki mee. Sen verran tota pitkällinen prosessi on sitten selviytyä sitten tuota niin jos tuonne tipahtaa tuonne juoksuhiekkaan, koska sieltä ei niin vaan noustakaan. Se on sen mallista juoksuhiekkaa, että se on yritys ja erehdys tässäkin niin kuin se, että mihinkä näistä juoksuhiekoista voi tippua ja mihinkä ei. Ettei mennyt pitkäksi hyppy. Joo, täältä pitää mennä painamaan painiketta, jolla saadaan sitten taas tonne toiselle puolelle ajastettu platformi. Tuolla se on. Taas tosta pikkunen uikureitti. Mä en tiedä, nopeammin oli ollut melkein apostolin kyyrillä. Helppo. Mutta kyllä nämä on paljon monimutkaisempia nämä tähdet täällä aavikolla nyt ollut, mitä on monet muut tähdet ollut sitten tuossa. Esimerkiksi ajatellaan jotakin Beach Bowl-galaksia, jossa taisi olla niinku 15 minuutissa koko galaksi räävitty tyhjäksi tähdistä, että aina vaan iltasatuja tulee sieltä. On aika monta chapteria tuossa Rosaliinan satukirjassa. Sun-baked sand castle. Se on kyllä, siis kun pelasin ton Super Mario Sunshinein, tän Super Mario Galaxy jälkeen vasta lävitten, niin siinä on kyllä jäänyt mieleen lähtemättömästi semmonen tähti kuin se hiekkalintu. Ja siis se oli just semmonen, että mä ajattelin, että ihanko oikeasti tää on niin kuin yksi näistä pakollisista tähdistä, mitä pitää saada, että tämän pelin voi päästä läpi, koska siis sehän on myös älyttömän vaikea. Tietysti oman mausteensa siihen varmaan toi se, että en ollut oikein päässyt sinuiksi niiden flood-kontrollien kanssa, plus että pelasin semmoisella liukkaalla Kiina-ohjaimella, niin se Marion ohjastaminen oli ehkä pikkusen enempi tuskaa, mitä se niin kuin oikeasti siinä pelissä on, että vähän sen piikkiin kyllä pitää laittaa nyt. Okei, jälleen kerran palapelin palasten keräämistä, ja tämä on muuten sellainen paikka kans, mitä on kyllä vähän inhonnut ehkä jopa jossakin vaiheessa, koska tässä on tämmönen ärsyttävä piilotettu arkku, joka nousee tosta kohtaa. Siinä on yksi tollanen palapelin palanen, joka on varsin ärsyttävästi saatavana. Missäs meillä, siinä oli yksi vielä, mutta mistäs me vielä saadaan yksi palapelin palane? Nyt rupee raksuttamaan. Sehän on tietenkin täällä. Kameratyöskentelyn juhlaa. Noniin, nyt. Missä se on? Siellä. Rauhassa. Noin. Ei, miksi putosit alas? En halunnut. Mario, miksi et tee mitä käsken? No niin, neljäs kerta toden sanoo. Neljännellä kerralla päästiin. Niin, heti täällä on meillä näköjään
nuottien keräystä. Ja mikä tykkitorni sieltä avautuu. Ja tuolla on näköjään Starbitseja Marion kirjaimella varustettu. Pitääkö meidän pysyä täällä ylhäällä vai? Ei, tuolla on muuten, onko se haavoittumattomuustähti vai mikä siellä on? Oikea tähti ja haavoittumattomuustähti. Mutta meidän pitää vissiin ottaa toi alas vielä, että saadaan tommonen tykinkuula ylipäätänsä tuolta. Me ei sitä varmaan muuten saada. Eihän saadaan. Tydytty. Ja tällähän me saadaan ihan lopullisesti nämä dry bonesit pois pelistä. Ai että, mitä Starbitsien juhla. Niin, tuleeko tuoltakin tykistä kuula? Tulee. Tänne. Nyh! Noniin. Vähän mutkan kautta, mutta... Mutta, parempi myöhään kuin ei milloinkaan. Tuleeko toi tähti mukana vai pysyy tuolla ylhäällä? Joo, tulee se mukana. Se oli semmonen tykittely. Mitäs me sitten haetaan seuraavaksi? Aavikkokalaksista. Sehän rupeaa olemaan pikkuhiljaa puolivälin krouvi. Tässä 60 tähteä kerätty 120, niin. Oh jaa. Katos, se olikin Secret Star ja toi hiekkalinna tähti, niin se onkin nyt vasta ajankohtainen. No, jokainen näistä tähdistä on ollut pidempi kuin sanotaan nyt vaikka justiin sen Peach Bowl-galaksin tähdistä. No, tää on tämmösten painikkeiden painamistähti tämä. Ja siis täytyy sanoa, että en oikein koskaan oo ollut loppujen lopuksi Mario-peleissä aivan hirveästi näiden aavikkokenttien fani, että niissä on jotenkin se tunnelma on jotenkin ympeää, että en tiedä, siinä on varmaan vähän ihan jo pelkästään sitä, että itse kun on tämmösen kylmän Suomen maan asukki, niin tykkää vähän viileämmästä, niin ihan vaan tämmönen subjektiivinen kokemus vaan, että vaikka niinku loppujen lopuksi nämähän on ihan tosi hyviä loikkamaailmoja. Ei pitäisi olla mitään valittamista. Jahuu! Noni, hyppeleppäs nyt. Ja nyt sitten. Noinhan se piti mennä. Joo, elikkä toi nuottien kerääminen, niin se olikin niinku vapaaehtoista sisältöä, niin mitä me sitten muuta tehdään täällä? Okei, elikkä piikkipensaasta pääsemme eteenpäin. Ui, lysäri heti siitä. Ja tuota pokeita ei siihen isketäkään ihan miten sattuu. Käydään hakemassa täältä pikkusen ammuksia. Tää on kyllä hauska. Planeetalta toiselle.
No niin, olisiko meillä nyt tarpeeksi ammuksia pokein tiputtamiseen? Ei tainnut riittää. Riittääkö tämä? Go! Kyllä. No muuten, no, justiin, sitä ei välttämättä ehkä niinku hoksaakaan tässä kaikissa tiimellyksessä, mutta kun tässä on näitä kaikenlaisia geometrisiä muotoja täällä, pyörii täällä, niin tuolla kaiken alapuolella, niin siellä on tämmönen niinku master. Ei hyvää päivää. No niin, onneksi saadaan jatkaa samasta kohtaa. Semmonen niinku master-aavikko. Planeetta, semmonen järkyttävän kokoinen siellä taustalla. No niin, tämmönen käänteinen torniin kiipeily. Ja näköjään annetaan vähän semmoista niinku lisämotivaatiota sitten tässä. Lisämotivaatiota. Sitä näköjään mä niin tarvii myös tässä, että jos haluat päästä eteenpäin, niin... On toi, kyllä toi takaperin voltti, niin se on semmonen, millä on selvitty monesta kiipelistä. Se on sen verran paljon korkeampi, mitä Marion tavallinen loikka, ja siinä ei tarvii ottaa mitään niin kuin vauhtia tai mitään tämmöstä, vaan se niin kuin suoraan päätä vaan pääset sillä loikkaamaan. No joo. Tuleeko Prankster-komeetta? Tuleeko Luigi-tähti? Vai mennäänkö tuonne bossikenttään? Noin, siinä ollaan puolivälin Groveissa. Puolet koko pelin tähdistä napattu. Okei, Speedy-komeetta. No, mehän otetaan Speedy-komeetta. Oliko tämä Speedy-komeetta muuten? Se oli... Sandblast Speedrun. Okei, elikkä nyt otetaan ne Pulstarien siniset palat, niin otetaan uudestaan sitten, mutta nyt on vaan tuli hännän alla. Ja tässähän ei tunnetusti checkpointteja ole, elikkä yhdellä lifeilla tämä on mentävä lävitte, että... Tämähän on helppoa kuin heinän teko. No, olen päästänyt tostakin pokeista pikkusen nopeammin eroon kuin viimetteks. Onko tän alla muuten jotakin? No, Starbitsejä näyttäisi oleva. Joo, ja nyt ei jäädä sen kummempia, kun hypätään suoraan tonne vaan. Tuo oli muuten se Hangri-luma. Se on varmaan sitten vielä yksi tähti. Kyllä. Olipas hyvä, että tuli muistutus. Ja nyt vielä se kilpikonnan kuori, niin mehän päästään saman tien, jos vaan päästään sinne arkkusaarekkeelle. Se on siinä hienosti. Saman tien vaan, ei tarvinnut tehdä kuin yksi saikkeli. Nyt vaan kun ei ryssi niin, että tippuu sinne hiekkaan, niin hommahan on kohta pulkassa. Joo, nopeasti vaan.
Ei, oliko täällä näin? Mitä ihmettä? Täällähän ei oo noita... niitä pyörämyrskyjä ollenkaan. Onko tää niinku tarkoitus olla niinku helpotus vai vaikennus vai... Veikkaisin, että tästä on ajateltu, että tää tekee tämän vaikeammaksi, kun ei oo niitä pyörämyrskyjä, mutta minä sanon, että päinvastoin se on helpompi vaan, että ne ei oo tässä pyörimässä edessä, että... Toki tässä kamera yrittää pikkusen nyt tehdä semmoista tinkiä, että tuota niin, hypyt menis vähän mihin sattuu, mutta... Ei muuta kuin täysillä vaan. Siinä teille speedikometta. No niin, nyt ollaan lähempänä 120 kuin nollaa, että viides osa Super Mario Galaxia, että saa nähdä nyt kuinka monta osaa. No, kyllä tää nyt paljon pidempi pelailu on kuin Super Mario 64, että siinä saattoi olla, että otettiin jo useita tähtiä minuuteissa. Että siellä on Luigin olinpaikka, ja vaikka ei olla nähty sitä Luigin kirjettä, niin ennustan, että se liittyy siihen Hangri-lumaan. Niin. Mennään tuota, niin kerätään kaikki starpitsit, mitä kynnelle kykenee tässä matkan varrella, ja sitten yritetään päästä sinne Hangri-lumaa tapaamaan. Tulkaa. Tää on niinku jo, kuinka mones kerta tämä on, kun me tää piiritys tästä päihitetään. Noin, every bit counts. Elikkä se on jossakin täällä. Siinä se on se Hangri-luma. No, tietenkään se ei tossa ollut tossa speedikometan aikana siinä, mutta... No niin, paljonko haluut? Sä haluut 20. No, meillähän on vaikka kuinka paljon kuule ylimääräistä. No niin, tuollahan on haavoittumattomuustähti tuolla. No, kuka sitä tarttoo? Sitä tarttoo. Mennään eikä meinata. Oi, mitä on pyramiidissä? Mitä siellä on? Siellä on hopeisien tähtien keräämistä. Autoscroller sellaista. Joo, tällainen murskaavan sokkelon läpi pyöriskeleminen, niin sehän on ollut tuttua Super Mario Worldista lähtien. Katsotaanpa, päästäisikö tästä kun mennään, niin löytyykö täältä sitten loput tähdet täältä reitiltä vai... Pitääkö vielä ottaa joku toinen lähestymistapa? Oi! Piukat paikat. Jotenkin kuvittelisin, että pakkohan sen on täällä olla. Siinä se on. Kyllä. Nyt sitten vielä pitää katsoa se, että mihin se ilmestyy se.
Vihreä tähti! Oi ei! melkein voi sanoa, että voi ei, kun tuota niin. Se tarkoittaa sitä, että haastekalaksit aukeaa täten. Niin, päästään kärsimään. No ei se mitään kärsimystä ole. Se on ihan hauska. Se on nopeasti on nuo haastekalaksit taputeltu. Sovitaan näin, niin ei jäädä tuota siihen tappioasenteeseen. Kaikki vihreät voimatähdet on kerätty ja siellä tuli 3 uutta galaksia. Kaikki edustavat yhtä kimmikki-kontrolli skeemaa. Ja nyt oikeesti vaikea olla olematta tappioasenteella, kun lähdetään tänne haasteita haastelemaan. No niin, kerroppas mikä on meidän ensimmäinen haaste. Rolling Gizmo. Ei. Pelottaa jo valmiiksi. Oh. Gizmos Gears and Gadgets. No niin, en ruvetaas laskemaan kuinka monta lisäriä tähän saadaan menemään. Muistatte varmaan tähtipallon. Ja tämä on ihan himppuriikkisen vaikeampi kuin se golfkenttä, mikä oli siinä ensimmäisessä hangri. Ei se varmaan ensimmäinen hangrilumakenttä ollut, mutta... Mutta kuitenkin nyt. Se ei riitä, että nämä on vaikeita nämä geometriset kuviot, mitä tässä on. Siinä on lisärikin laitettu, kun tiedetään, että tässä ihmisillä menee henki. Täällä on vielä näitä kumpiakin hyppimässä nenille. Tässä ei varmaan ole edes mitään checkpointtia. Tää joutuu mennä ihan alusta lähtien uudestaan, jos ryssit. Jotta hikuaa tää viimoutti kädessä jo niinku valmiiksi. Miettikää nyt oikeesti, tuo musiikki niinku se luo niinku tuota paniikkitunnetta ihan niinku oikeasti. Kattokaa nyt mikä... Mitä hullua. Käydään sit tuolla. Noni. Mees pois. Noppa siitä. Noin. Pieni aikarajoitus. Noitten pommien kanssa en halua olla tekemisissä. Hei hei, menkää pois. Kiitos. No niin, sinulle siitä. Ja kun päästään tuonne, niin... Olen onnellinen. Mitä tapahtuu? Totta. Hei, tuollahan maali häämöttää jo. Nyt sitten. Rauhassa. Ei. Niin, ja vastaus kysymykseenne. Pitikö tämä koko kenttä pelata läpi alusta asti, että pääsi tänne yrittämään uudestaan tätä kohtaa? Niin kyllä! Se piti pelata ihan alusta lähtien alusta.
sen takia taas jännittää ihan mahdottomasti, että mitä tästä nyt tulee. Ja go! Kyllä! Jos ei ekalla, niin tokalla. Tää on ehkä, oiskohan tämä niinku kolmanneksi vaikein tähti tässä pelissä? Sanoisin, että toi, no riippuu vähän, että mitkä on omat pelitaidot ja kokemukset, niin se, että onko toi Boulder Geisti, niin onko se vaikeampi tähti kuin tämä, sitä en osaa sanoa. En tiedä, tää jotenkin tuntuu helpommalta kuin se Boulder Geisti kuitenkin. Mikäs kirje siellä on? On siellä taas Luikilta joku kirje. Joo! Se on tuolla Honeycomb-galaksissa. Mehän mennään Honeycomb-galaksiin sitten vähän myöhemmin, mutta tota niin. No nyt on niin hyvä drive päällä näiden haasteiden suhteen, että ei voi jättää kesken. Mikäs tää vihreä oli? Vihreä on Bubble Blast Galaxy. Okei, eli jätetään se pohjan pahin viimeiseksi, eli se justiin se rauskugalaksi. No, siitäkin selviää, kun rauhassa menee. Että tää on näistä helpoin tämä Bubble Blast, ainakin oman kokemukseni mukaan. Toki tässäkin on se, että jos sä kuolet, niin saat mennä koko labyrintiin uudestaan, että se on semmonen henkinen niskakaulaote kyllä vähän tuota niin. No niin, minä järjestyksessä mennään? Mennään vaikka tänne ensin. Aika pitkät lieskat. Onkohan ne pitkät lieskat myös pitkään pois vai? Oli ne aika pitkään pois, kun pääsi saman tien takaisin. Elikkä viisi palapelin palasta käydään nappaamassa. Ja joo, tää on pikkusen armottomampi kuin mitä oli se, mikäs se olikaan se galaksi, missä ensimmäistä kertaa tätä kimmikkiä käytettiin. Että siellä sai seiniin törmäillä ihan niin paljon kuin huvitti, mutta tota, tässä on se, että sä osut minkä tahansa, niin se on kuolema. Okei. Kaksi plakkarissa. Noi on pahoja, missä on oikeesti tommonen niinku, että sun pitää nopeesti mennä. Tää oli muuten varmaan helpoin näistä kaikista. Tuntuuko se vaan siltä? Minä hänen kolikkoja seuraa. Minä en ihan omia polkujani. Olis varmaan kannattanut seurata kolikoita. Rauhassa. Ei oo mihinkään kiire. Tää on oikein tommosia houkuttimena, tommosia starbitseja tuolla reunassa, että sä siirtäisit tämän sun osoittimen niin kuin pois tuosta Marion ympäriltä. Ja mitä? Ei voi olla näin helppoa. Täältä pitää nyt tietysti päästä poiskin vielä. Joo, mutta onhan tossahan on tosi hyvin tilaa tuosta välistä mennä. Noin. Ja sitten siitä. Mitä täältä vielä? Vieläkö täältä tulee? Täällähän on vaikka minkälaisia sokkeloita. Onkohan tästä checkpointtia vai pitääkö toi? No, kun ei kuolla, niin ei tarvitse miettiä, että onko tästä checkpointtia vai ei. Joo, sehän on selvä juttu, että ei me tässä henkiä menetä. Se on
Toisin kuin sitten tästä seuraavassa siinä Rauskukalaksissa, niin siinä kyllä tullaan menettämään henki, jos toinenkin. Älä tule, älä tule, älä tule! Menetettiin kuitenkin henki. Siinä oli checkpointti. Ja nyt kun pikkusen vauhdikkaammin mentiin, niin päästiin tuostakin säikähdyksellä. Se on välillä se on nopeus on se niinku kaikista paras ratkaisu moneen asiaan. Että täällä viljellään näitä lisäreitä. Intensiivinen loppu. Bullet-pilejä tulee joka tuutista. Jihaa! Turri! No niin, nyt otetaan vielä se rauskutähti, niin sen jälkeen voidaan taputtaa itseämme selkään ja lopettaa. Tai no en tiedä, otetaan se rauskukalaksi seuraavalla kerralla. Voin vielä kirota sitä että sen valinnan tein, kun lisärit lähtee, mutta me näemme seuraavalla kerralla. Se on moi!